Korpi Forest ja taukotorstai, moi. Sellaista mietin kuin keskeytys ja siitä aiheutuva kuormitus. Eli meillä on työpäivän aikana hyvin paljon erilaisia keskeytyksiä, riippuen siitä, että ollaanko etänä vai siellä toimistolla ja liittyykö ne työhön vai sitten tuleeko ne keskeytykset jotenkin sieltä siviilipuolelta tai tämmöistä niin kuin viihdepuolelta. Mutta niitä on paljon. Ja tutkimukset kertoo, että tämmöisen niinku keskeytyksen jälkeen meidän on yllättävän haasteellista ja vaikeaa palata siihen takaisin siihen työtehtävään. Tämä on toki yksilöllistä aina, mutta se on selkeä semmoinen niinku kuormittava tekijä siellä, ja niitä pitäisi niinku vähentää. Mutta ehkä kysymyksenä tai ajatuksena, että onko sulla minkälaisia jippoja, kun tulee keskeytys, että miten sä pääset takaisin siihen työtehtävään mahdollisimman nopeasti takaisin. Mielelläni kuuntelen, että löytyykö jotain hyviä vinkkejä. Taukotorstai kiittää. Moi!